Ja sinne se uppoaa rauhallisesti ja varmasti. Katsotaan vielä, että siinä ei ole niin äkkisyvää, että... No niin, siitä vaan rohkeasti. Tää paljon jännittävämpi lähtee ilmaisin. Otetaan se ryhmäkuva nyt tähän aukkoon. No siis aamun on liian pitkä aika. Niin sillä ensimmäinen tipahti. Tästä on 500 vuotta melkein aikaa, kun viimeksi ollaan nähty. Tässä on kerin ollaan naimisissa ja kerin ero. Itse nyt pistää tuosta poikki se. Se on tuollainen pörjäinen. Kyllä tämä niinku menee, mun mielestä tässä haetaan hyvä, että joku muu on jättänyt koukun pohja. Tää ei saa puhua. Ei oo väliä. Huomenta. Jani et. Sanoinko? Kamera pois. Avustuspesialisti. Niin kun sä täältä. Moi, tervetuloa. To finish nation. Käydään iltatuulastukselle vielä. Hyvää luokkakokousta. Se nyt Nastarovia vai Nastarovia. Noniin, ruvetaanko me pelaamaan? Mikä on meininki? Hyvä, kunhan päästään pelaamaan. Eetu. Hyvä meininki. Jee! Voitolle. Voito. Onko? Ei voi mitään. Ei voi mitään. Se on yhden parempi. Give you fives. No ei. Oiskohan pitänyt vielä joku pyssy ottaa, niin ois jotain jäniksiä. Tai sitten jo. Ei, kaikki Määrittää maankohtaa. vielä pari kertaa. Noin ja No sieltä niin. tuli Riittääkö tämä? tuplat Come on, vaikutukset. tää on aika iso. Avoin. Jai, isoja poikia. Aika helvetin iso. Ihan oikeesti. Aika iso, mä en ei... Aika laiska olosia kavereita. Tämä kyllä täytyy sanoa, että yllättävää. Jotta sieltä osaat tehdä sitä ruokaa. Minä? En osaa. Mut voimaan kokeilla. Tää on iso. Tää on pyrkilön iso. Katso. Mitä teitä ihmisiä vaivaa tänään? Pienlauantai väsymys. Onko? Hyvää huomenta. Mitä Tomi? Tyhjä täynnä. No minä oon mukana sitten, että ei kannata kippaa. Päätäis kato. Ei. Kyllä se on ollut siis niin, että tämä jaettiin avoimesti.